Kilpailu tiukkenee. Tästä eteenpäin kisaajat saavat tietää toistensa kaloista sekä tuloksesta meidän muiden katsojien kanssa samaan tahtiin näiltä videoilta. Edellisen kerran kun kilpailijat jakoivat tuloksiaan, tilanne oli seuraava. Shimano kärjessä hurjalla 2 metrin tuloksella. Isoimpana kalana majesteetillinen 46-senttinen ahven. Kakkospaikkaa tiukasti pitelee vielä Migaro Garmin ja heidän perässään kolmantena SVK ja viimeisellä paikalla Schwarzonker. Kilpailijat ovat Vaasan merialueella. SVK ja Schwarzonker alueella A ja Shimano sekä Migaro Garmin B-alueella. Sääolosuhteet ovat muuttuneet sateisiksi viime jaksosta ja vaikuttaa varmasti nyt kalojen käyttäytymiseen. Tämän päivän jakso alkaa heti ekstrapistetehtävästä, joka kisaillaan siis 20 minuutin pikakisana heti jakson alkuun. Mahdollisimman monta ahventa eri vieheillä. Määräpisteeksi lasketaan ahven, jossa on saatu eri mallilla, eri värillä tai eri koolla. Ekstrapisteessä kilpailu alkaa heti tauon jälkeen. Kilpailuaika 20 minuuttia. Nyt alkoi ekstrapisteaika 20 minuuttia. Me ollaan kyllä sellaisessa paikassa, että me saadaan kyllä haukia koko ajan. Tuplatärppejä ja tässä ei sellaista määrää pientä ahventa ole, että me voitaisiin niitä ruveta napsimaan. Et jos hauet laskettaisiin, niin oltaisiin vahvoja. No niin, tervetuloa jakso 4 päivä 2 iltapäivä ja starttailla erikoisjaksolla, että mahdollisimman monta kalaa 20 minuuttia. Että Tintti ei voi puhua, kun silloin karamelli ja suu täynnä, että meni mun vastuulle, mutta koitettiin osua tällaiseen perinteiseen vaasalaiseen kalapaikkaan, missä on kiviä. Että eikö se tästä? Taas löydettiin kivi. Joo, ei muuta kuin pysy kanavalla ja se on vajaa minuutti, niin alkaa. Okay guys, welcome back to episode 4 of Every Perch Counts. We are in the lead. We are quite confident that we can actually keep that lead. Yep. So we're gonna go for the extra point, or at least try to go for it. So now we change spots, we change tactics, and we go fish a little bit deeper areas, trying to catch, or trying to find schools of perch, you know. Mistä lähdettiin ajaa se? Niin. Se otti sieltä veneen alta. Joo, no niin, ei muuta kuin kalasumppuja. No, tässä Viehe sivuun. Niin. Onks tää, niin, joo, eihän sillä nyt oo väli. Onko se mitallinen? Noniin. Mä rupesin kato pilkkiä. Ei se väärin oo sekään. Kyllä jonkun täytyy ne kalat ottaa. Kato, tää oli tää mun erikois. Halpis. Tossa on toinen samanlainen. On hyvä. Yes. Noniin, kalet. Sumppu. Sumppu. Sinä oot sumpun päällä. Noniin. Tähän jakso alkuun heti mittakala. Aletaan ottaa lisää. Tästä se lähtee. Onko varma? Ei oo mitallinen, mutta nakataan sumppu. Näyttäisi siltä, että löydettiin jonkunlainen parvi, että tässä voisi olla niin lisäpisteellekin mahdollisuutta. Tässä nyt on meillä parvi tässä veneen takana ja toivotaan, että nyt on. Missä meillä se haavi on? Siinä meillä haavi on. Yes, no niin. Rock and roll. Matias ei Suutti. mitään jättiä, mutta kuitenkin niin kala alkoi nousemaan. Joten nyt kalat sumppuun ja äkkiä jatketaan hommaa. Koko päivän aikaa kalastaa nyt vittu määrää. Mielestäni mä oikein. Mikä se on se 20 minuuttia? Mikä se 20 minuutin juttu oli? Oliko se joku siirtymäaika vai tai helvetti? Mitä se nyt? Hetkinen, eikö Shimano lukenut sääntöjä kunnolla? So you should read it. You know Finnish. Mahdollisimman monta haaveta eri viehellä. Yeah. It means we have to use mahdollisimman monta ahventa eri vieheellä. Säännöissä lukee, että koko päivä aikaa. How many the whole day? No, it starts at 1:30. Yeah. Eli heti tauon jälkeen. Mutta pitäisi 20 minuuttia siirtymäaika uudelle spotille, jos haluaa.
Mä luen mitä tuossa lukee tuossa ohjeessa. Mahdollisimman monta ahventa vieheellä. Määräpisteellä ahvena. Niinhän siinä lukee, kilpailu 20 minuuttia. No koska se alkaa niinku? No se on alkanut siis puolelta. It's only 20 minutes to competition. Oh, We misread the rules. yeah, then we're fucked. So we have to stay here. Yeah. Talon down. Then we're fucked, yeah. Well, that went well. Look who's like making fun of me. I think it's Swedish people don't understand easily. No, no, but you need to change the lure. Yes. Yes, good. Yes. So do you understand what we need to do? Yeah, I know. So no, he doesn't. No, but I know, I understand. Do you understand, Pepe? Do you think? So, do you mean there's two fucking retards in the boat? Yes. No, it's already over. It's already over. Mä tiedän, näköjään vissi olisiko tuolla 10 tuo millä. Noniin, Tuolla vähän parempi. hyvä. Otetaanko haavi? Ei tarvi. Ei onks. Ei ollut, se oli vaan sportti ja varttinen. Sporttivarsinen. Noniin, nyt on ihan hyvä. Ollenkaan sitä pienempään kalaa, mitä mä ajattelin, että tästä helposti tulisi. No just tota. Tässä on niinku, rupeaa olemaan ihan korppikaloja enemmän. Bonuskala sieltä taas 4. Koska Shimano on saanut niin isoja kaloja, niin se usein tarkoittaa, että on jossain, missä on hyviä kaloja. Ja sitten toinen on SVK, koska mä tiedän, missä se kalastaa. Niin siellä on muutama semmonen aivan hullu nurkka. Otetaan nyt yksi vielä ainakin, siis tos 5. Ja! Tuliko? Nosta ylös, en näe. Ota nyt haavi se. Ota, mutta kun... tiedä, että miten päin vääntää ja kääntää. Hyvä, nyt meillä on ensimmäinen oikeasti parempi. Aha. Pikkusen parempi jo. MacGrouper Bass. Nyt aletaan olla niinku siinä, mitä pitäisi olla vähintään. 3,6. Kyllä, koskee. 3,6. But the only thing that we can secure our... There's one perch. Yeah? Yes. Tell me if it's good one. No. Then put us down here. At least I caught one. Yeah. I'm a little bit angry at myself for not reading the instructions like carefully because Then we could have have had been that there. fucking point. Fuck, so easy I think. Yes, kiitos. Tää meni mulla ihan haavihommiksi. Sieltä niitä rupesi nousemaan. Ei oo jättejä, mutta kaloja kuitenkin. Edelleen MacGrouper Bass toimittaa. Kalaa haavi. Kohta ihmetellään mitä sillä haavissa on. Tuommoisia kun tuo isoin oli, niin semmosia vedetään eka kortille. Ei. Kala. Pitää haavittaa hetki. Aika kaukaa otti. Tuota ison kiven irtos. Irtos. Tuleeko? Irtos. Ei irtos. Ei irronnut. Tuli vaan täysillä kohta. On vähän pienempi. Ei, kyllä se on mitallinen. Just. Anna mulla heti, niin mä otan siitä mitään. Ainakin täkyä hirvittävästi. Että... Tän on. No, rupee olemaan. Joo. Ainakin paljon parempaa kuin mitä edellisessä jaksossa, että saatiin hyvä startti tähän. Vejettiin 5 minuuttia. Just niin kuin sanoin, ne vejettiin 5 minuuttia enemmän kuin eka jaksossa. Nyt on ihan hyvä kala. No niin, sieltä Matias. Matias otti nokkiin, se alkoi kalastaa. Joku raja se on ihmisen nöyryyttämiselle. Oi. Joo, ei se mitään. Jatka. Ei ollut mikään jätti. Se sanotaan semmonen 3-2. 3-3. Niin. Irtos just ennen haavi. No niin, meidän ekstrapistetehtävä
jikit on siinä, 9 kappaletta, 9 kalaa saatiin. Meikä veti MacGruber-passia, Sami veti Net Anti-Creaturea. Oranssi oli semmoinen yhdistävä tekijä, mitä meillä oli paljon näissä kaikissa. Ja ei siinä, me oli siinä. Nyt Sami jatkaa koko ajan kalastusta, koska meillä on parvi nyt vihoviimein löytynyt. Niin nyt me ruvetaan hakkaamaan sitä ja ottaa isoa kalaa kortille. Perusohje on, että etsii paikka, missä on kalaa ja rupia sen jälkeen etsii vastaavia paikkoja. Niin tää paikka on just semmonen, mitä on koko päivä kalastettu. Niin ei me periaatteessa tehty mitään väärin, me ollaan vaan oltu siellä, missä kalat ei ole. Ekstrapistetehtävä oli siis 20 minuutissa niin paljon ahventa kuin mahdollista eri vieheillä. Ja ekstrapisteen nappasi itselleen SVK 13 ahvenella. Schwarzhocker pystyy ekstrapisteen aikana parantamaan omaa lappua kivasti ja on taas SVK ja Mikado Garminin kintereillä. Noniin. Ei, oli vähän terhakkaampi. Ei tarttu. Ei. Noniin. Ei Otas nyt ylös. Varapanos. Ai se oli varakala. Oh. Tässä oli hauska ekstrapiste tehtävä välissä. Ja toi kali piti saada mahdollisimman monella eri jigillä 20 minuuttia ahvenia ilman alamittaa. Ja tehtävä tietysti vähän muutti meidän suunnitelmia alkuperäisestä, mutta kyllä Antti osasi katsoa, että minne meidän kandee mennä. Ja 13 ahvenella mehän sitten vietiin tää kotiin ihan silleen hienosti. Ja nyt tässä sitten nautiskellaan tästä suomalaisesta säästä ja vielä pitäisi päästä vähän parantelemaan noita meidän kaloja, mutta oho, kato. Sä otit munkin siiman sinne. Tää tuli ihan täydellisesti tähän kohtaan. Joo, häslätään. Niin joo, ja tuo nyt vähän muutti siinä mielessä. Tarkoitus oli vaan poiketa tuossa yhdellä riutalla onkimassa ne tehtäväkalat pois. Ja, niin nyt alkoi vesisade, että nyt kokeillaan tästä pari riuttaa ja mennään takaisin matalaan, että tää laittaa suun kiinni. Tai se iso kala on pitänyt kyllä aika tehokkaasti suun kiinni koko päivän, ettei tää nyt hyvää lupaa. Että ainoa jännitysmomentti on ehkä tälle päivää enää se, että mitä äiti on laittanut kotona ruuaksi. Että pitää vähän parantaa, että päästään ykköstulokseen, mutta kyllähän kaikki sijat mitä parannetaan, niin olisi kotiin päin. Että kyllä. Mennään sitten vaikka takaisin karvakolmioon, niin jos Karvakolme. Me ollaan käyty tänään siis, mä tiedän kaikki Vaasan parhaat kalapaikat sellaisilla nimillä, että kukaan muu ei tiedä, ne on kaikki vaasalaiset kalamiehet ja naiset varmaan. Mut siis me on oltu tänään Karvakolmiossa, Muumissa, Mökäsaaren vieressä ei ole käyty. Joo, sinne on liian pitkä. Sinne on liian pitkä matka. Se on huomisen alueella vastaan. Okei, joo. Mutta joo. Ei niistä se enempää. Ahven. Onko haavi? Voi hyvin olla. On se varmaan. On vai ei? On. Ja ei vaikea sanoa. Ei oo. Se vaan tuntuu vähän paremmalta pitkästä aikaa. Niin tuolta ihan perältä. Mikä meillä on pieni? 3-2. Tuli ihan tuolta. Se oli heti kiinni kun heitti tonne. Nyt ei taida olla ahven. Älä sano. Juu, ei. Ei. Siinä oli 2 kalaa. Ei kun siinä oli vaan ruohoa edes. Mä katsoin, että siinä oli niinku toisen hauen. Minäkin katsoin, että siinä on niinku 2 pientä vierekkäin. Kaikenlaista jännää kun käy kalassa, niin voi tapahtua. Voi vaikka saada vahingossa hauen
1/0 offsetilla kyljestä. Mikä nyt niinku tietenkin ikävä asia, mutta hauki on aika sitkeä kala kyllä sen suhteen. Näissä Mikadon Baby Shadeissä on se hyvä, kun se on tehty tällaisesta todella venyvästä materiaalista, niin tää on niin kuin offset-jigissä erittäin hyvä, tai offset-koukussa erittäin hyvä jigi, koska perusjigi on kumminkin vähän jäykkä materiaali. Sen täytyy olla, että se kestää. Jos tehdään jigi liian pehmeästä, niin se repeytyy rikki. Tämmönenhän ei repeydy rikki, kun sitä voi äärettömästi vetää. Ja toinen on se, että kun se on niin pehmeätä tavaraa, niin se ihan vähän osuu tohon, niin se menee alas. Eli koukku tulee tosi nätisti esille. Kaikenlaisille TPE-kumeille, mitä meillä Mikadolla on, niin vahva suositus silloin, kun käytetään jonkinlaista muutakin tekniikkaa, kun esimerkiksi eri offset-koukutustekniikoita. Offset jigipää, Texas, Carolina, Tokio ja niin eteenpäin. Bay or? We caught fish straight forward against that rock, but, But it if says we go like 500 meters forward, what happens? Can you look on the map? Is it empty? yeah, we will hit that big rock there. Okay. We have mapped that. We were in there fished last time. No, we haven't. Yes, we have. No. Yes. No. Not far in, but We were here in the corner. we were a little bit forward. Yeah, but if I go 500 yeah, we meters didn't forward. go in. We didn't go in. But does it go out again or is it a bay? Jesus. Retarded guys. Yeah, maybe you can go out and it's more like boom, boom, boom in there. Like tuck tuck. Tek, tek. Oh. Vittu. Tek, tek. One Swedish and one Simoseta. Paper net. I bought it, but it's not big. It looked fucking big. Just. Sorry. That was my fault. Okay. What do you call it? It's Extremadura. Extremadura, yeah. Nice. You're smashing them now, Mika, on jerk baits. Or is it a twitch bait? Jerk bait. Isn't jerk bait like a fluke? No. Fluke is a fluke. Soft jerk. Jerk bait is what the Americans says about those. In Europe, everybody thinks that jerk bait is something for pike. Yeah. Yeah, so they say twitch bait, but it is a jerk bait. Because you fucking jerk it. What's a twitch bait? Same, Okay, so it's the same. yes. And if you want to have a fluke, you can say soft jerk bait. Then everybody knows what it is. Or a fluke. Yeah, fluke making. Yeah. Well, you're slamming it. Maybe we should be in here those 20 minutes. Maybe. If someone read the rules. Maybe I also should do some jerk baiting. You're feeding now. Yeah. This is an old warrior. You can see this guy's had some trouble before. Face is all busted and he's got these, heavy like scales that are like. Yeah. Look at his face. He's like not happy. Sorry. No, he's angry. Look at him. Look at him, Pelle. Come here. Come here, look in the camera. Just look at the camera. You have your eye goggles on. Oh, fuck. Schwarzhocker sai vihdoin parannettuaan tulostaan hiukan, ja olisi äärimmäisen tärkeää tänään yltää jo pistesijoille, jotta finaalipäivänä voittoon olisi vielä mahdollisuudet. Ollaan semmonen tunteroinen paukutettu tätä spottia nyt. Oltiin siirtymässä ja vihoviimeen näkyy Kaijusa sitten. Oli semmonen parin oikein semmosen kasvustoon kohan välissä semmonen parjas läntti ja siinä näkyy niinku ihan selkeästi ahvenia. 360 ja jäätti tähän heittää. Tässä nyt saatiin tunteroinen aikaa kulumaan ja
kortti täyteen ja se oli jo ihan komia 36 siinä läjää. Se nyt on kaikki kortilla 30 tai siitä ylöspäin. Nyt me lähdetään taas jatkaa matkaa ja ehtii seuraavia. Ja toivottavasti löytää semmoinen spotti, missä tulisi sitten vähän enemmän tämmöistä 36, 38, 40, 45, jotakin semmoista. 50, 51, 52. Niin, jotakin semmoista. Mutta aika juoksee. Niin minäkin. Joo, tässä näkee sen, että vaikka mekin treenataan näihin kisoihin ja muuta, niin ei Rovaniemellä asuvalla ole aikaa treenata niin paljon. Tai aikaa ja rahaa ja mahdollisuutta treenata niin paljon kuin nämä paikat vaatii. Sitten treenataan ne tietyt paikat ja hyvin ja mennään niillä, mutta sitten jos ne pettää, niin sitten lähdetään vaan olemassa olevan tiedon perusteella hakemaan uutta ja kokeilemaan uutta. Että alueet on niin isoja ja laajoja, että ei näitä pysty millään treenaamaan kaikkia. Migaro Garmin koittaa taas vaihtaa aluetta, mutta sade vain yltyy. Vaihdettiin paikkaa täysin. Meillä oli alun perin ajatuskin, että ollaan siellä matalassa lahdessa niin kauan kunnes rupeaa satamaan. Mutta monesti kun rupeaa satamaan, niin tommoset ihan matalat tommoset metrilahdet, niin ne menee aika jumiin. Ainakin ahvenen osalta, koska kun se ropisee sinne pintaan, se tulee niin paljon hälinää sinne veteen, ettei se oikein, tiedä meneekö se vähän sekaisin tai jotain. Ei ainakaan mun kokemukset osoita, että matalassa toimisi hyvin sade, niin muutettiin sitten, tultiin jikaamaan perinteisemmin tästä virtasunttia. Aika tunnettu paikka monellekin. 3-4 metriä vettä. Ja silloin kun ollaan vähän syvemmässä, jikataan 3-4 metriä, niin mä luulen, että toi pintaropina ehkä häiritsee yhtä paljon sinne. Ja sitten se, että kala on kumminkin tottunut, ollaan veneväylällä, niin se on tottunut kaikenlaiseen meteliin. On paljon venettä, on paljon virtaa ja kun virta painaa ja hakkaa näitä kiviä, tai vesi liikkuu näissä kivissä tässä, niin se kumminkin luo sinne turbulenssia. Niin mä luulen, että se kala on ehkä osittain vähän tottuneempi sellaiseen olosuhteeseen, mutta ei se toki tässäkään helppoa. Tämmönen suntti vaatisi aina sen, että vähän virtaisi. Nyt on kyllä niin paikalla seisuvaa vettä kuin ikään vaan voi olla. Mutta toivotaan. Meillä on siellä vähän päälle 30, mitkä pitäisi poistaa ja mielellään 4 alkavia kaloja saada. Kyllä se tällaisena päivänä, kun aika jumissa on yhtä joukkuetta lukuun ottamatta, joka on jossain todennäköisesti ihan muualla kuin kaikki muut, niin meidän täytyy kokeilla. Annetaan tälle vaikka tunti. Sittenhän sen näkee, että toimiiko tää. Tuossa on muitakin matalia lahtia sitten. Todennäköisesti ei mennä takas sinne, mistä aloiteltiin, mutta tuolla on muitakin matalia lahtia, mistä on tullut hyvin kalaa. Nyt kun tässä haaveillaan vaan kaloista ja saadaan näköjään heiniä, niin mikä on, Antti, sun mielestä semmonen niin täydellisen kokoinen ruokakala, ahven nimenomaan? 250-300 grammaa, tällainen 28-30 senttiä maks. Et se on pehmeä ruotoinen vielä fileerata ja kyllä. Yleensä aika runsaslukuinen kala, että se on sellainen, mistä kestää kyllä ottaa ruokakaloja. Kyllä. Mä sain vegekalan täältä. Miten sä yleensä laitat kala? No se on vaan valitettavaa, että yleensä se menee 2 malliin, että joko paistetaan fileet leivitettynä tai ilman tai sitten ahven ceviche, että ne on melkein mitkä ahventa tulee käytettyä. Kyllä. Mä rupesin tänä kesänä vähän, kun yleensä se on justi, että paistaa fileet tai sitten savustaa, niin tänä kesänä rupesin nyt vähän niin miettimään jotain muitakin juttuja, että mitä kalasta voi tehdä. Ja meillä on siis Vapaa-ajan kalastajien sivulla ihan älyttömän hyviä reseptejä, joita mä oon ruvennut sitten vähän tässä hifistelee. Ja meillä oli itse asiassa toi ihan reseptikeräys, että ne reseptit löytyy kaikki meidän sieltä mimmitkalastaa.fi. Kyllä täytyy sanoa, että liian usein menee siihen, että mikä on hyvää, mikä on suumukasta ja se on helppoa ja mä osaan sen. Että enemmän pitäisi vaan kokeilla erilaisia reseptejä ja vähän uusia juttuja. Kraaviahventa tein tänä kesänä eka kertaa. Sekin oli todella hyvä. Joo, no se on kyllä toisaalta helppo just, että löytää jotain uusia reseptejä, niin siitä pääsis vähän kokeilemaan. Kyllä. Mitä kenties.
Niin ja miten paljon meillä on muita hienoja kaloja, mitä kaikkea hauesta saa, mitä kaikkea särjestä saa esimerkiksi justiin. Joo, se on. Ei oo roskakaloja oikein Suomessa, että Niin. ne on vaan laiskoja kokkeja. Tai nirsoja kalastajia. Niin, no joo, se on kyllä totta. Että... joo, niin ja tuo lippu on joku kivenmerkki, että se ei ole mikään pyydysmerkki, että Ei olla kenenkään verkoilla. niin verkkojen päällä pyöritä, että sen verran. Tuolla on kivi. Katso, sä löysit Löysin Vaasasta kiven! Joo. Uhu! Sä voisit keksiä sille nyt nimen ja me sit muistettais se. Se on löytökivi. Se on niinkin no tylsä. Niin, joo. No sehän on. Vielä kun löytäis sen kiven, minkä vieressä se iso. Nyt on ahven Joo, pidolla. mutta ei ollut iso. Älys lähtee uudestaan. Tää on nyt se vara-ahven. No niin, varapanos. Joo. Nyt parannetaanko? Ei paranneta. Parannetaan. Ei. Ei tällä paranna. Kuha uhos. Joo. Ei päästä ees alamittaan. Oliko se vielä vajaa mittanenkin? Joo, se oli vielä. Oi. Hän halusi lähteä vähän nopeasti. Se oli, kato sen löytökiven suunnalta se. No niin, siinä on varmaan. Se on, sä voit kertoa sit kavereille, että se on Tintin löytökivi. Joo. Joo. Se Saa käyttää. saa käyttää, joo, mutta Joo, ei oo pakko. joo, no ehkä tuo. Kato, se on heti seuraa. Se läks. Hetikö siellä kävi uusinta? Joo, kato siellä Tintin löytökiven vieressä nyt. Joo. Heitätkö sä Ojanharjua vai? Joo, No niin. Ojanharju special. So, we're trying some new spots that looked good. We have been drifted, power fishing a little bit, and now we hooked up with we found a place with perch. So let's hope that it's some decent. Maybe we can get one upgrade, Mika. Yeah. I'm hoping for 40. That's a better one, but not a 40, not even close. But 35 maybe. Yeah. 32, 34. And they're hammering the chatterbait and they're hammering the jerkbait. Yeah. So, if you guys have not tried a hard bait yet, you should. Always have it. Have one rigged up. Nyt mä kalastan tää 12-senttisellä jerkillä. Painaa vähän enemmän. 17 grammaa. Niin mulla on käytössä Metanymin DC-kela. Täydellinen hyräkela vähän painavammille uistimille. Ja mulla on JDM-sarjassa Zodias. Eli hinnat alkaen malli. Noin pari hunttia. 16-10 medium voima. Erittäin hyvä papa uittaa kovavieheitä. Tyvessä on paljon voimaa, mutta kärki on herkkä. Jos edit yhtä vapaa, millä heität kovavieheitä, niin se on tää Zodiaksen 16-10. Se on erittäin monipuolinen. Chatterit, vaaput, spinnerit. Oikeastaan kaikki, missä on sinkkukoukku tai kolmiharrakoukku, kovaviehe. Papa. I just got a strike here on the spot. Big strike, probably one of those eyed or pike, but you never know. Can be a big perch also. So Can be. Let's We've only caught perch here. Zero Yeah. pike. yeah, so And one-eyed. let's hope. Fish on. Better? No. Okie dokie. Or And decent. decent. You want the boat flip it? While you're at it. Decent. Best perch on this spot. Also warrior. Nice. It will not be upgrade, but We have a 37 on the card, Pelle. no. No? No. Minimum 36, I'd say. Okay, 35. Yeah, guys, I caught that little bit bigger fish. This is
Japanese brand called Raid, and the lure is Libero, we say in Sweden, but yeah, Libero you can say, on an IO color, with a little bit of a tail spin under it, and also a little bit of weed cover in the front. So perfect this time of year when we want to have a little bit of bling bling under. Try it out. En tiedä mitä tässä sanoisi. Ei tänne varsinaisesti mielialaa nousta tämä vesisaje, eikä tämä ole kyllä syönnillekään tehnyt oikein mitään. Silloin kun saje alkoi, niin alkoi syömään ensimmäisen kerran meillä tälle päivään. Mutta nyt on haettu uusia paikkoja. Löydettiin paikka, missä on kyllä paljon kalaa, niin kuin Luotaimessa on täkykalaa ja on täällä ahveniakin, mutta ei tämä oikein vielä niin kortille konkretisoidu. Että tämmösiä 2-viitosia. 10 senttiä lisää, niin avot. Kohta vaihdetaan taas paikkaa. Vähän menee veneilyksi, mutta ei auta. Pakko koittaa löytää se paikka, mistä saataisiin ne nopean tahtinen muutama hyvää kalaa kortille. Ui jumalauta. Oli parempi. Onko nyt? Ei. Se oli se eka, oli kyllä hyvä. En mä tiedä. Ui, älä ota sitä. Äkkiä hakki. Sami väsytteli haukia ja mä jäin lirkkimään veneen alle pitkään heiton perään. Niin tuommoinen. Katsotaan riittäisikö sitä meille edes sentin parannukseen. MacGrouper, Bass ja Fire Tiger. Kaikki orasivat tästä on tänään ollut selkeästi niinkö parempia kuin muu. Ei riitä. 30. Ei voi mitään. Jatketaan. Paljon se oli? Joku 29. Otti ihan pieni. Parantaako? En tiedä. Nyt on kauhean vaikea sanoa. On. No on aika hiina jo. En mä tiedä, ei tää ehkä paranna. Eikä. Mitataan nyt, niin saadaan jotain. Ne on 3,1. Ja millin päälle. Otetaan se senttikin vastaan. Joo, otetaan. Katsotaan siitä, jos siinä vielä olisi enämpi sitä samaa kokoluokkaa ja kyllä ne isosiskot ja muut lähisukulaiset on lähellä jossakin tässä. Toivotaan. Nyt ei muuta kuin vaikka sentti kerrallaan tässä ruvetaan vetää, katon näitä. Joo. Eikö se ole hyvä plääni? Niin se senttihän on metrin alku. Joo. Joka heitolla sentti, niin mehän ollaan kohta johossa. Joo. So that's the new Nasky from Shimano. Some nice little upgrades. It's got a one-piece bail, infinity drive, one more extra ball bearing. Super smooth. If you're looking for that one all-rounder reel, this is it. Paikki. Nice perch. Fucking double strike. Se on tupla. Kuva tonne, vasuri. Se on tupla ahvenet koukussa. Pepe, what happened? Caught a double. We do like this. On the Zumerno. Yeah. They both won it. So, 2 perch, 1 cast. Cool. Pelle, net. Coming. Maybe. Maybe baby. Nice. Maybe baby. Yeah. Long stop. Boom. On the world minnow. Yes. Nice. Hyväksyykö kapteeni? 38, man.
Boom! And all of a sudden, 1 more centimeter for Team Shimano. Allt bra. No. I think we fought really hard. Yeah. We stuck to our plan. We had, I think you could also say we had luck that the fish were biting. Yes. But also strategy-wise, we knew if the fish are off, that's first spot we had, it will still be active because it's one of those special places. And also I think the morning, I think the other teams struggled a little bit because the rain hit them before us, I think. Yeah. We got lucky with the weather. We got lucky with the weather, we could fish all through the report without any rain, so. And tomorrow, we go for the big one. Yes. We need a 46, I think. Yes, I think so. For the win. Yeah. Or at least give ourselves a chance for the win. Yes. Viimeiset heitot. Näin tällä kertaa. Meillä on 1 heitot jäljellä. Tässä on noin 30 sekuntia. Ja ajateltiin ne nyt vähän kisailla tässä keskenään, että olisiko se pizzaveto. Pizza. Selvä. Selvä. Ja jos kumpikin saa, niin se... Selvä. Okei. Mennään. Ai varmaan paikkaa. Eihän tässä ole koko päivänä ollut kuin varmoja paikkoja. Se on vaan se, että tässä on nyt pieni ongelma. Puhuttiinko me kalalajista mitään? Joo, huomenna pitäisi olla Juhan taas back in business ja Läpsystä vaihto. Toi oli toisaalta hyvä tuo extra piste. No oli kyllä. Ihan. Se oli hyvä, se oli tervetullut. Joo. SVK kiittää ja kuittaa tältä päivää. Tää oli vaikea päivä tänään. Harmitus on aika suuri, niin kuin varmaan ilmeistä näkee. Ja meillä ei enää mitään hävittävää. Huomenna lähdetään Ouluun. Tähän on hyvä päättää mun päivä. Joku 70. haukia. Huomenna on luvattu huomiselle on luvattu hyvää keliä. Ja me päästään kalastamaan ison kalan päivää. Tarkoittaa sitä, että saadaan rauhassa mennä ja nauttia ja onkin spotteja silleen, että ei ole mitään kiirettä. Ja eikä missään vaiheessa käytännössä edes kilpailla muita vastaan, kun kilpaillaan vaan itseämme vastaan loppuun asti. Että saadaanko se iso vai ei. Kuvaaja maksaa meille pizzat, kiitos siitä. Hyvin ongittu. Toinen kilpailupäivä on saatu päätökseen. Ja kylläpä sade laittoi ahvenen suut kiinni. Parannuksia ei ihan suuremmin näkynyt. Ja Shimano veikin odotetusti kakkospäivän ylivoimaisella tuloksella. Mikado Garmin sai pidettyä niukasti kakkospaikkansa. SVK heidän perässään 3. ja heillä myös extra piste taskussa. Schwarzonkerin taival jatkui kivisenä. Ja taas kerran viimeiseen sijaan on tyytyminen. Kokonaispisteissä peli on äärimmäisen tiukka ennen finaalipäivää. SVK ja Shimano tasatilanteessa 7 pisteellä ja Mikado Garmin heti perässä 6. Finaalipäivästä tulee äärimmäisen jännittävä, kun kilpailijat kisaavat nyt yhdestä isoimmasta ahvenesta. Tilanne voi muuttua päälaelleen yhdelläkin kalalla. Yes! Ensi viikon perjantaina kello 18 starttaa finaalipäivä 5. jaksolla. Tuotantokausi huipentuu finaalijaksoon, joka näytetään livenä Vaasassa Kurren kevätkauden avajaisten yhteydessä illalla. Finaalijakso tulee YouTuben puolelle poikkeuksellisesti vasta lauantaina, niin saamme finaalijaksoon voittajien reaktiot kuvattua mukaan. Mutta jos haluat tulla livenä katsomaan ja juhlimaan yhdessä kisaajien kanssa, niin tervetuloa Vaasaan Kurreen kevätkauden avajaisiin perjantaina 8. päivä toukokuuta.